rikkaamassa lähtee olevan kunnon fanilauma katsomassa. Varsinkin kovalla huudolla kehää saattelemassa. Ja jos Patrik tulee levollisin mieli häkkiä kohden ja selkeästi nauttii tästä tilanteesta, kun tietää, että kohta häkin ovet suljetaan ja päästetään pojat irti. Kapanenkin on jo useasti otellut näitä Fightman Finlandin illoissa ja tuttu kasvo yleensä Solenille ja täytyy itsekin myöntää, että olen kyllä nauttinut herran otteluun. Joo, ei vähän hätäänty kovin nopeasti mieleen Patrik Kapaselta tylsäämättä. Ei todellakaan. Ennakkoon tosissaan oli mielikuva, että Mikkilaisen
mattomiehen ja kapanen tykkää totella pystyssä enemmän, mutta niin taas nähtiin, että tapahtuu, voi tapahtua mitä vaan. Siinä Kapanen hyvin ajoi kiinni Mikkille ja niitä alas vienti. Kapanen ajoi Mikkille hyvin häkkiä vasten. Mikkillä taitaa sieltä vähän hakea kädestä jotain kimurapuolustusta kiinni. Kovin Kapanen meinaa siitä sinne alas vientiin saa. Selkeästi kumpi hiottelee tuon äkkiä vasten, tuntuu tietävän mitä tekee ja kuitenkaan mitään järjetöntä rykkimistä siellä rupeaa tekemään, kun voisi olla kuitenkin ihan hyvä asemat siinä tällä hetkellä kuitenkin vinkkinä selkä seinää vasten ja Kapanen siinä painostavana osapuolella tuossa äkin keskustan puolella. Minuutti ensimmäistä erää jäljelle. Aurinko on pystytty lisäksi hyvin rastettu näitä häkiseinämiä. Nyt Kapanen saa alas vieni. Mutta Minkin kääntää heti vielä itsensä tuohon päälle. Kapanen taisteli ihan se kovasti siellä häkkiä vasta pystyyn. Minkillä saa ainakin painettua noin selkäseinään tästä. Sieltä Kapasen pitäisi vielä tilanne saada käännetty. Kyllä ehkä hienoisesti, tai no ehkä niin hienoisesti kun vei tätä matsia, mutta ei Kapanenkaan nyt mitenkään jyräälle jäänyt. Tasainen ensimmäinen erä jossain määrin ja hienoa työtä, kun Max Maker täytyy sanoa ensimmäinen erä perustaa. Hyvä tasasta Max Maker tosiaan tähän iltamaan saanut. Siinä näkyy vielä hidastus, kun Kapanen saa sieltä yhdestä jalosta Mikkilän tonttiin kaadettua. Jalka nousee tonne yläpatkuun Keponen kaverin leukäppeen ja tarvittaessa ekassa erässä ne kaikki sinne suojauksiin jäi tai ohi viuhun, mutta siinä on kyllä aika matsin lopettava osuma, jos on jonkinlainen sen kovan yläpotkun viimeistä kulmasta sinne leukaperiin saa. Nyt on ylimääräiset tukot pois katiskasta niin sanotusti ja toinen erä alkaa. Itseään ehkä hieman yllättänyt, että Mikkilä, joka näistä on sen aggressiivisempi. Ehkä kuitenkin. Joo, Kapasen matse ehkä enemmän nähnyt, jos Kapanen pitää. Oi, oi, oi. Rakennetti päälle ja nyt näyttää siltä, että Kapanen sieltä sai yhden kovan osuman perille. Mikkilä vähän pyllähti ja siihen loppuun Kapanen pääsi sitten ruomuttamaan teknisen tyrmäyksen siellä häkin nurkka-ajalueesta Mikkilästä. Sitten respektit vastustajalle, joka oli kyllä kova, mutta niin kuin sanottu, vapaattelussa voi tapahtua mitä tahansa ja Kapanen osuu kerran hyvin ja pääsi siitä nyt rankaisemaan ja sitä kuuluisaa pahaa mieltä antamaan. Tai juuri kun pääsi sanomaan, että se on aggressiivinen.
aktiivisesti Mikkiläni kampanja otti siellä se oman tutun patsunsa esiin ja lopetti ottelun. Muutaman ensimmäisen hyvänet tuossa hyökkäyksessä halusi jo suojaukseen, mutta sitten sinne leukaperiin tuli kova osuma ja otti sitten Jyri Mikkilä oli häkin nurkassa hyllyllä ja sitten kapari pääsi naputtelemaan sen verran osuvia tuomarille. Ja nyt totta kai, kun menet meidän sehoutiseen, niin pitää olla myös komeat poseraukset. Oli Patrikka Kapaselta semmoinen hänen näköisenä matka. Kyllä. Esimerkki siitä, että kannattaa seurata myös kotimaista vapaaottelua, eikä mitään maailman huotteita ja huotteita. Täältä löytyy hyvin viihdyttäviä ottelijoita ja ennen kaikkea